Moi. Tänään mä oon Viikin kirkossa. Elokuussa 2010 mut vihittiin avioliittoon. Mulle avioliittoon vihkiminen merkitsi sitä. Mä lupaan seurakunnan ja Jumalan silmien alla tahtoa rakastaa. Tänään ensimmäinen päivä 3. tulee voimaan tasa-arvoinen avioliittolaki. Malmin seurakunnan seurakuntaneuvosto teki päätöksen, että kaikki Malmin seurakunnan tilat on käytettävissä kaikkien parien vihkimiseen. Mitä se merkitsee, että tästä lähtien myöskin jokainen pariskunta voi halutessaan tulla avioliittoon vihityksi Malmin seurakunnan kirkoissa? Tätä kysymystä kysynkin tänään Veronikalta, joka on meidän seurakuntaneuvoston jäsen. Mä olen 3. kautta seurakunnan luottamushenkilö. Silloin vuonna 2006, kun mä lähdin ensimmäisen kerran ehdokkaaksi, niin mä lähdin ihan vartavasten yhdenvertaisuusasioiden takia ehdolle muuttamaan kirkkoa vähän avoimemmaksi ja tasa-arvoisemmaksi paikaksi. Tässä vuosien mittaan on toki saatu aikaan monta pientä ja suurta muutosta. Mutta oikeastaan ne on sellaisia asioita, jotka eivät näy täällä tavallisen seurakuntalaisen arjessa juuri mitenkään. Mutta nyt niin kuin yli 10 vuoden jälkeen pääsin tekemään sellaista päätöstä, jolla on oikeasti merkitystä ihan tavalliselle seurakuntalaiselle. Eli me päästiin tekemään tämä päätös, että Malmin seurakunnan kaikkia tiloja saa käyttää ihan kaikki pariskunnat, kun ne on menossa naimisiin. Oikeasti, meillä on nyt kaikki meidän seurakuntalaiset ihan yhtä arvokkaita seurakunnan jäseniä. Siis tämä, että Jumalalle me jokainen ollaan ihan yhtä tärkeitä. Nyt me ollaan ihan yhtä tärkeitä myös meidän seurakunnalle. Tässä kirkkoon kuulumisessa on aina nämä kaksi puolta, että mitä mä voin itse antaa kirkolle ja mitä mä saan kirkolta. No okei, mä oon yrittänyt tehdä parhaan ja antanut nyt esimerkiksi tätä aivan ylimaallista kykyäni istua kokouksissa, niin mä oon antanut sitä kirkolle aika paljon nyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Mitä mä seurakuntalaisena saan kirkolta? Pitää kun odottaa siihen saakka, että tulee aika saada se hautaan siunaaminen. Se on ehkä sitten ainoa kirkollinen toimitus, mikä tulee mun elämää sivuamaan. Näin se on ollut tähän asti. Mutta nyt on sitten tullut tämä mahdollisuus, että jopa minä, jos satun sen ihanan elämänkumppanin löytämään, voin sitten viettää häitäni kirkossa.